siellä Mesikämmenessä ja mun nimi on Emmo Siira ja mä oon toiminut 3 vuotta tässä taloyhtiön pihapoliisina ja näin 11 vuotta sitten eläkkeelle jo. Ja se on semmoinen. Ja pihapoliisinahan se toimii, pakko toimii sillä lailla. On pakko toimia sillä lailla, että katsotaan miten nämä ihmiset puuhailee tai ympäriinsä tekee tämmöstä juttua. Joo. Ja Haskella näyttäähän niin paljon, että pitää lähteä ne pihamaalle tarppumaan. Joo. Hattu on virkamerkki. Hanskat on lasit. Postimies! Mistä talosta sitä on? Mistä talosta sitä on? Ei ole täällä! Ei ole tiedä kun nää synnyit saa. Lähde menemään siitä! Helvetti. Sillä käy kun virkavaltaa vastaan ruvetaan vittuilemaan. Ensimmäinen se lähdet. Kyllä tämä ei ole taloyhtiön pyörät. Toiset taloyhtiön pyörät. Lentää raskas. Ne menee toisten taloyhtiön pyörät. Ei ota tämmöstä. Kyllä se saa olla siinä. Joo, muli lähtee tosta meidän talosta liikkeelle jättää pyörähylyt sinne vaan. Mitä ihmettä, siinä on 1 todistusaineisto, kyllä menee sinne povariin. Siinä on toinen. Oi ihan perhana. Tämä on kyllä niin saastetta aluetta, että täältä löytyy harjojakin. Oi. Kyllä viedään tämä omaa pajaa kyllä tosissaan. Ei näillä kyllä itse asiassa tee mitään, mutta on vaan muuta takiräystä vaan. On semmosia nykynuoria, jotka on tommosia holtittomia hulttioita, jotka jakelee näitä roskia joka pestaan ja se on kyllä niin törkeä. Kyllä se on niin törkeä. Täällä on keräys, täällä on luistimia, täällä on kivääreitä, narsukiväärit täällä pihalta löydetty. Ja konekivääreitä, harjoja niin kuin mä äsken löydin. On tämmönen mun ihana puppakoilla. Joo. Mennään sitten eteenpäin taas tartumaan. Joo. Mikäs tuo hyppy? Hei! Ikkuata! Mitä? Kuka? Mikä nimi? Mikä nimi? Lauri Rissanen. Lauri Rissanen. Sukunimi! Rissanen. Missä talo? Mikä talo? A1. A1. Eka kerros. Ei ole. Mitä sinä kassissa? Älä sinä kassissa on? Se ei kuulu sulle. Joo. Tuolla. Henkilötunnus! Ei minä syö sellaisia rupea. Hei! Kiinni ota maahan! Ai! Älä mulle Ai saatana! Joo, se on täällä pyörällä pakko lähteä täällä. Nostetaan se liikenne täällä! Lähtekää! Tämä on käsky! Tää toi on näin nykynuoret kahaileet tällä pyörillekin aivan liian kovaa. Tässä on 30 rajoitus. Helvetti. Mitäs ihmettä? Mitä ihmettä? Älä nyt ketään! Ei väkivalta, ei väkivalta! Lenkillä ihan rauhassa. Eikä oo edes hiki. No kyllä on.
kuule meidän veteraaniaukona kuule. Meillä tulee niin paljon hykiä, että ja täytyy avata painua siitä. Lähdekö menemään? Joo, kyllä sieltä hämärän peräiseltä liikkuu ja tosta oven edestä kyllä. No niin, kelaa löytää sitten kahvitauko. 2 tuntia meni sitä ihan nuin vaan. Joo, kuka sumppitauko siellä. On hauska juttu. Helvetti. Tuo vanha alokahari. Kyllä minä käsin. Häly. Laita päälle. Alas. Hyvä.